oikeasti niin onnellinen, että mä sain sen tilaisuuden, että mä pääsin noihin pienryhmiin ja sain laulaa oikein hyvän bändin kanssa ja hienosti tommosella just Idols-lavalla tuolla ja se oli oikeasti mut tosi iso juttu. Mä menin just sillä asenteella, että kävi miten kävi, niin että tää voi olla oikeasti se viimeinen kerta ja ihan sama haukutaanko, mutta että jos mä niinku pyrin, niin kun menin sinne sillä asenteella, teen parhaani. Mä oon tosi tyytyväinen, että sä oot täällä. Mä tykkäsin tosi paljon sun esityksestä. Sussa on semmoista ihanaa herkkyyttä. Sulla on oma persoonallinen soundi. Sä olit hyvä tänään. Kiitos. I'm just too far from where you are. I wanna come home. Mä olin tyytyväinen tähän viimeiseen esitykseen, niin se oli mulle niinku sellainen, vaikka ei pääse jatkoon, niin se riittää mulle. Että sain ainakin yhden sille esityksen, mihin mä oon tyytyväinen. Läpi. Mutta näköjään se oli tarpeeksi hyvä sitten, että pääsin jatkoon tästä. Tossa sitten, kun ääniä laskettiin, niin siinä vaiheessa, kun tosiaan selvisi se, että kakkonen sai 6 ääntä, niin siinä vaiheessa tuli niin, kuin niin infernaalinen fiilis, että ei mitään järkeä. Kun rupesi miettimään sitä, että kuinka paljon niin kuin se sitten on se voittajan äänisaalis. Ari Koivunen! Asia! Aika tajutonta. Mulla vaan pyöri päässä, kuinka upeata se on olla siellä lavalla. Ja mä tunsin sen yleisön niin kuin itsessäni tavallaan, kun ne huusi ja kannusti. Niin se oli jotain niin upeata, että ei mitään selitystä sille. Siinä mentiin kanssa niin ylös ja alas tunteiden kanssa, että oli kivaa ja oli haikeeta ja ei sitä oikeastaan voi suunnitella etukäteen, miten laulaa kappaleen. Et se tulee se tunne, jos se on jokainen kappale, niin ne joko pystytään laulamaan läpi ja se on helppoa läpilaulaminen. Mutta että se, että jos sä saat revittyä tunteen siihen kappaleeseen niin kuin itse sieltä jostain sisuksista, niin kyllä sen pitäisi välittyä ihmisille. Katkon jälkeen eletään finalistien arkea. Ei tänne ole häviämään tultu. Tänne on tultu voittamaan. Mikä sulla on poikaystävä tilanne? Sä oot tinkku. En kommentoi. Sä et ole puhunut hirveästi sun poikaystävästä. Tapailetko? En kommentoi. Tosi monilla se menee siihen jankkaamiseen. Panu ja Kristiina laulo siihen loppuun. Mä en pysty. Pystyisikö sä jonkun ihan... Voittaja vuonna 2007 valitaan 6. huhtikuuta täyden jäähallin lavalla. Finalistit fiilistelivät paikan päällä, miltä tuntuisi esiintyä niin suurella stakella ja niin isossa paikassa. Tämä on tajuttoman iso. Huhhujakka. Ei tämä nyt mikään hirveän kokoinen ole, mutta saa luvan kelvon. Hyvät pojat! Jääkiekko kuitenkin aika lähellä mun sydäntä silleen ja... Sitten laulu sitä suuremmalla syyllä vielä enemmän, että yhdistys sitten ne molemmat niin kuin täällä sitten hallissa. Mutta kyllä mä luulen, että jos pääsis niin kuin laulamaan tuonne jäälle, niin kyllä mä aika kotona niin silleen olisin, että kuitenkin, että ei olisi niin kuin vieras paikka. En tiedä, olisi varmaan tosi kiva, että missä tietää, että luistimet jalassakin olisi kiva laulaa ja mikrofoni mailan päästä jotain tällaista. Että... Kyllä ne mahtuu aika paljon väkeä. Voisi olla, että vähän punttitutisee, jos tänne pääsee. Tämä on tosi iso paikka, varsinkin kun on näin pieni, niin näkee sen vielä varmaan niin kuin, jotenkin se tuntuu vielä isommalta. Ja sitten tuntuu tosi oudot ajatella, että se on mahdollisuus 1/7, tai itse asiassa 1/6 suurin piirtein, koska niin kuin meillä on kumminkin 2 finalistia, jotka esiintyy, niin se on niin järisyttävä asia, että voisi olla tuolla esiintymässä, se olisi niin siistiä.
On se kova juttu päästä tänne, jos ajattelee, niin kuin, että ihan tosi isoja maailmantähtiä, joita Suomeen tulee, niin edes nekään ei välttämättä pääse tänne. Mä haluaisin vallottaa niin kuin Suomen tavallaan ja sitten mä haluaisin myös vallottaa ihan Skandinavia. Ja tietysti jos siitä pääsisi vielä eteenpäin, se olisi aivan upeata. Jonain päivänä sitten pitää tietenkin Wembleyn stadikalle päästä, tai ainakin Madison Square Gardenin pääesiintyjäksi. Julkisuus on osa idoliehdokkaiden arkea. Toisaalta median kiinnostus imartelee, toisaalta se pelottaa, että lehdet saattavat kohdella kilpailijoita myös kaltoin. Luvassa on nyt sitten aikamoista pyöritystä. Paljon julkisuutta. Kun on julkisuus rumpasua. Onko julkisuus kohdella teitä tähän mennessä hyvin? Panu, miltä tuntuu yhtäkkiä nousta tuntemattomuudesta tyttöjen päiväuneksi? Kerran jos toisenkin tullut mieleen tässä, että kannattiko lähteä? Hyvät Panu Larnoksen sukulaiset, Pipo on cool. Pipoa saa käyttää, se on 2000-lukua ja sillä pääsee aidoksessa pitkälle. Se ei vaikuta pelkästään muhun, se vaikuttaa läheisiin. Niin se on sellainen kans pelkotekijä, että mä pystyn omat ajatukset käsittelemään. Mutta sitten se on hirveän vaikeaa, jos se ahdistaa jotain läheistä, johon se vaikuttaa ihan välittömästi sitten. Niin semmoiset on ehkä myös vähän pelottavia. Mä haluaisin, että mun perhe joutuisi tähän julkisuuden pyörteisiin, kun mä oon siinä itse. Että en haluaisi todellakaan. Ja sitten tietysti näet, mitä lehdet saattaa keksiä tai tämmöistä. Sä oot paljastanut, että sä oot stripannut, vilautellut, hävennyt tyttöystävää, suudellut miestä, käyttänyt ripsen taivutinta. No suurimmaksi osaksehan musta on kirjoiteltu ihan totta. Sen verran narsisti pitää tietenkin olla tässä vaiheessa skabaa jo, että on se hieman imartelevaakin, että porukka on niin kiinnostunut musta, että pääsee lehtien palustelle ja näin poispäin. Mites Kristian, olitko se täynnä voimaa, kun sä olit siellä lavalla? No, mähän on se paljon puhuttu esiintyjä. Ehkä se niin kuin vähän sit mietityttää ja silleen pelottaa, että kun sit niitä tulee tosi paljon haastatteluja ja tällaisia, että tosi niin kuin tarkka silleen sä olet, mitä sä niin kuin sanot, että ei ymmärretä väärin millään tavalla. Ja sit se, että kuitenkin kun lehdistäkin haluaa jutun aiheita aika pienistäkin, että jos ei niin kuin mitään muuta, niin sitten... Mikäs sulla on poikaystävätilanne? Sä oot sinkku. En kommentoi. Sä et ole puhunut hirveästi sun poikaystävästä. Tapailetko? En kommentoi. Tosi monilla se menee siihen jankkaamiseen. Panu ja Kristina laulo siihen loppuun. Mä en pysty. Pystyisikö sä jonkun ihan siis silleen, tiedätkö sä niinku... En. 15 tsekkaa. En. Nyt tähän väliin ei pysty. No jännittää, että jos ihmiset rupee kaivelee silleen kaikki näitä ihan yksityisasioita, niin se on tietysti jännittävää. Te tapasitte Nissen kanssa tämän Idols-kilpailun kautta ja tarkennus nyt vähän, onko tämä nyt ystävyyttä vai romanssia vai mitä tässä on? Odotat sä, että tulee vähän lisää vipinää. Jotain säpinää on nyt. Vipinää. Mitä sulla on muuten poikaystävätilanne tällä hetkellä? En kommentoi. Uskot sä, että sieltä voisi tulla niin kuin jotain vähän enemmän vipinää? Ja sitten, että varsinkin kun mä olin mennyt pummilla kerran, niin ne oli saanut sen tietää niin kuin oikeasti, miten köyhiä ihmisiä oikeasti ne niin kuin repii tuollaista. Mikäs on sun seurustelutilanne? Nyt jonkunlainen käsitys oli siitä, että minkälainen ryöpytys tästä tulee kuolemaan. Jos rupeaa jokaista lehtijuttua ajattelemaan ja mitä tulee, niin ei sitä jaksa sitten tehdä. Se on, tässä työssä se kuuluu siihen. No siis julkisuus, mä ajattelin ensin siitä, että se on välttämätön paha. Hetero mielessä ihana mannerten välinen ohjus Kristian Meurman. Mut kyllä mä koen julkisuuden, siis se on mun työväline, yksi niistä. Mä tiedän, että julkisuus tarvitsee minua ja minä tarvitsen julkisuutta, että yritetään elää semmoisessa mukavassa symbioosissa. Finalistit ehtivät viettämään välillä myös ihan tavallista kotielämää keskenään. Tähän asti niin kotona kuitenkin on asunut ja tiiviisti niin kuin on ollut vanhempilla. On ainoat sitten pelireissut, missä on niin yötä saattanut olla tai kaverilla on, että ei mitään muuta semmoisia isompia niin kuin matkoja tai aikoja ollut poissa sitten kotoa. Et kyllä se niin kuin olisi tosi, tosi iso muutos, mutta että ihan mielelläni kyllä niin kuin muuttaisin sitten. Että ei olisi mitään ongelmaa ainakaan mun puolesta. Mutta tietenkin on semmoinen glamour-kuva kaikesta, mutta siis mä oon sehän realisti, että mä varmaan, mä koko ajan niin kuin ajattelen, että
onkohan taustalla kaikki niin glamuria, mitä on? Et mä veikkaan, että joka ikinen duuni, mitä tulee tehtyä, niin siinä on ne omat puolensa, mitkä rupeaa nyppimään. Mut siinä on se hyvä positiivinen puoli, että jos pääsee tekemään musiikkia, niin sit se on sellainen juttu, mitä harvat pääsee tekemään, että sellaista, mistä unelmoinut tekevänsä. Mä uskoisin, että se voittaa tällaiset varastohommat. Ei sitä tiedä, mutta tämäkin on aika helkkarin rankkaa. Se olisi aivan mahtavaa joskus olla jossain Roskildessa. Nyt kun itse en ole pahemmin matkustellut, kerran astunut Suomen ja Norjan rajan yli, että se on siinä. Että ulkomaita ei ole pahemmin nähty. No ei tässä kyllä ole hyvä nukkuva. Oh, pakko olla. Parempi oli. Oota vähän, mä voin tulla kokeillaan tälle. Finaalien esiintymisjärjestys arvotaan joka kerta. Ensimmäinen arvonta jännittää jokaista, koska ykköspaikka ei jostain syystä ole kaikkein halutuin tällä kertaa. 7. 3. 4. 4. Numero 2. 6. Saatana, jos mä oon ykkönen, Marlene. Ei, mä olen se 5, eli sä olet se ykkönen. Tää ei oo kivaa. Niin, mutta sä olit se jämä, mikä tuli viimeisenä. Mä halusin vaan lähteä Ruotsissa. Mä halusin niinku aloittaa uuden elämän ja niinku tehdä jotain, niinku mistä mä haaveilen. Niinku. Ja sehän oli musiikki ja sitten tuli toi Idols. Niin ja muuten me päätettiin jo, että sun siivousvuoro alkaa. Se on nää eka 5 viikkoa. Joo. Sit arvotaan seuraava. Juuri näin. Joka on tähdä. Mä oon varmaan aika rauhallinen kuitenkin. Vaikka ei uskoiskaan, että mä olisin sellainen. Mut tällaisessa niinku tilanteessa niin mä oon pystyn olla se aika rauhallinen ja tiiätsä, hoitaa asioita. Miksi tää voi olla tän näköinen ja sit kaikki muut on puhtaat? Mikä on huonepalvelun numero? Kristian Marma tästä yläkerrasta, terve. Otetaan pullo domppaa. 89, olisiko jäs? 88 pullo domppaa ja 1, 2, 3. Otetaanko kuvaustiimi kanssa? Ensi jaksosta lähtien alkavat siis Idolsin suorat live-konsertit Linnanmäen Piikokista. Sitä ennen finalistit allekirjoittavat levytyssopimuksen Sony BMG:n kanssa ja levyttävät yhteisbiisinsä, josta tehdään myös musavideo. Mä näen enemminkin ton homman sellaisena, mä näen niinku velvollisuutena sen, että mä annan nyt vaan vielä enemmän. Kun tietää, että noin suuri osa ihmisistä niinku kannattaa mua. Niin silloin mä haluan antaa niille vaan enemmän. Et nimenomaan niin, ettei ne missään vaiheessa niinku pety. Tai joudu pettymään ja ettei tule sellaista fiilistä koskaan, että no silloin se veti hyvin, mutta tämä nyt ei ollutkaan ihan. Et mun mielestä toi luo enemmänkin paineita. Mä oon yksinkertaisesti osoittanut, että mitä musta irtoaa, mutta vaan pienen osan siitä. Tää ei todellakaan jää tähän. Siteeratakseni legendaarista Freddie Mercurya, I want it all. Ei tänne ole häviämään tultu, tänne on tultu voittamaan. Tämä alkaa olla 7 sakki, niin on se aika tiukka suoritus. On silleen tyytyväinen itteen jo. Se on tosi upeeta siis. 2000 ihmisestä ja siellä on ollut tosi lahjakkaita ihmisiä koko ajan mukana. Ja sitten yhtäkkiä mä oon täällä, niin mä tajun sitä, se on jo outoa. Nyt mä oon sit täällä 7 joukossa ja ihan mieletöntä. Tää on... Ovi on jo aika paljon rakosillaan just sille unelmalle, mitä haluaa tehdä, eli just sitä oman näköistä musiikkia. Ja tää on ihan loistava mahdollisuus siihen. Mun mielestä kaikilla oikeasti pitää olla unelmia ja saa unelmoida. Että jos oikeasti jotain haluaa tosi kovasti, niin sen eteen kyllä pitää tehdä töitäkin. Että aion tosi paljon harjoitella kappaleita, mutta et varmaan sit samana päivänä niin mä luulen, että aika yritän niin kun rentona olla ja puhistaa ehkä pään niinku semmoisista niinku turhista ajatuksista, että ihan rauhallisin mieli. Antti Tuusku on pärjännyt tosi hyvin ja pitkään. Ja samoin Hanna Pakarinen niinku vielä sille ei päässyt Euroviisuihin. Tosi upeita artisteja on tullut Suomestakin. Ainut, mikä vaan haluaisin enemmän, olisi se, että pääsis muuallekin kuin Suomeen. Taas tämän räjähdys. Taas se. Pissäkin. Eikö mä tehdä kovemman? Okei. Okay. Ei, nyt tuli vaan paljon. Ei vitsi, tää oli laimea, tää oli laimea. Opetaan. No. Yeah! Kiitos!
Näin.